Heipä hei harmauteen, jos siellä semmoinen on. Täällä vallitsee ainakin yön satanut ja aamun sataa näköjään. Vissiin edelleenkin sataa tuossa noin ja kovin on harmaata ja kaikkea. No ei tässä oikeastaan mitään muuta juu, ei vai. Ootko maistanut, tai siis, no, pitäisikö nyt, no niin, no nyt meni varsinkin, no niin, hienoa. Äsken oli vielä vaan harmaata, nyt on jo niinku, pitäisi vaikka tommonen tuosta päällä, niin on niinku. Ootko maistanut? Tai siis niin, lähetän sitä, että niinku maistuuko nämä pandan ananaskonvehdit. Nämä, mitä on niissä juhlapöydän rasioissakin ja mitkä sitten mukavasti jakaa mielipiteitä ihmisten välillä. Syötkö itse näitä? Siis näitähän saa nyt sitten tämmöisenä niin kuin oikein boksina. Ymmärtääkseni nämä on nyt tullut niin kuin, nyt niin kuin tänä vuonna niin kuin tarjolle tämmöinen näin. Minä yritin viime viikolla näitä jo metsästä keskustan S-Marketista ennen tietokilpailuun menoa, että siellä sitten olisi voinut näitä mussutella. Mutta ei löytynyt, joten piti ostaa sitten ihan eri konvehteja sinne. Ja nyt sitten eilen pistäydyin Prismalla ja siellähän kun nyt sitten on käytävätolkulla joulukarkkeja, toki jo tähän aikaan, jos mä nyt sitten, niin minä en tiedä, onko tämä nyt sitten, meneekö tämä joulumakeisiin? Koska siis ihan niin kuin, siis kesähän tästä tulee mieleen. Ananas, Hawaii, kaikki tämmöiset näin. Et en tiedä. Mutta kuitenkin siellä, nämä nyt oli siellä joulukarkki hyllyllä, niin nyt sitten otin boksin sieltä eilen mukaan. En siis vaan maksoin tästä kyllä ihan. Ja eilen maistelin muutaman ja nyt yritän säästää ton silleen, että tuosta sitten jäisi niin kuin huomisellekin mukavasti, että voisi visailuun ottaa näitä mukaan. Nyt minä en muista yhtään, onko se tämän näköinen? Sehän ei aina ole tämän näköinen ollut siinä rasiassakaan, mutta onko se rasiassakin nykyään tämän näköinen? Minä en muista. Kun varmaan viime joskus joulun aikoihin olen sitten jonkun juhlapöydän konvehtirasian ostanut ja syönyt, mutta onko se tämän näköinen? En tiedä. Mutta se on ananaskonvehti. Onko se niinku näin vai onko se niinku näin? Saattaa jakaa mielipiteitä. Sitten täällä on olen puuhastellut. No minähän näytin tätä puuhastelua kyllä tuossa jo joku aika sitten jollakin videolla. Mutta nyt on niinku saanut täällä puuhastelun valmiiksi. Saanko minä täältä jotenkin nyt kaikki tähän niinku kiinni? Ilman että nyt on vähän vaikeaa, mutta ehkä tämä tästä pikkuhiljaa. Ei noin päin kuin miten päin, noin päin. Meneppä nyt sinne. Noniin. Siitä. Ja sitten Niin, eli siis tätä. Tämä on nyt valmis. Niin kuin tästä nyt vähän jo no muoto nyt ei varsinaisesti hirveästi muuttunut siitä mikä se oli viimeksi, mutta niin kuin siis tähänhän on nyt tullut sitten eroa, että tämä on hieman enemmän tällainen kolmiulotteinen. Aiemminhan se oli, niin kuin tämä toinen puoli täällä on. Tämä on aivan tämmöinen sileä. Tämä toinenkin puoli, tämä etupuoli oli tämmöinen sileä myöskin aikaisemmin. Vaan nytpä se on tällainen kolmiulotteinen hieman niin kuin tästä näin. Tämä nyt ei tietenkään, siis värit nyt ei näytä niin tässä kuvassa lainkaan niin semmoiselta syvän kirkkaan punaiselta, mitä se oikeasti on, mutta ei nyt mitään voi. Niin tämän sain eilen valmiiksi täällä. Siinä on nyt hieman tuollaista niin kuin eloa pinnassa enemmän kuin mitä on aikaisemmin. Ainut pikku kauneusvirhehän nyt sitten on täällä näin. Täällä pohjalla, kun on levyt tuolla noin, niin ei ollut tarpeeksi mustia levyjä. Niin siellä nyt on muutamat harmaat tuolla noin. Että se saattaa vähän ehkä häiritä ja harmittaa. Mutta ainahan siihen voi vaikka jonkun mustan teipin vetää tuohon päälle sitten siellä paikan päällä. Sitten siellä, kun siellä tosiaan jo helmikuussahan tälle jo sitten on käyttöä. Että hyvissä ajoin tässä ollaan kuitenkin liikenteessä. Ja siilikin pysyy siellä omalla paikallaan. Hän saa nyt olla sitten siinä. Mutta olen tähän nyt ihan tyytyväinen. Tuossa on semmoista
se nyt ei tässä kuvassa jollakin tavalla, mutta livenä näkyy paremmin tuossa semmoista kristallimaisuutta enemmän nyt tässä niin kuin näissä kirjaimissa, kun no, siinä on eri tavalla noi palikat tuossa noin päässä, ja se valo sille tavalla niin kuin hajoamaan, tai onko tota niin kuin, onko siroaminen, ei kun siroaminen tarkoittaa varmaan sitä, että siitä pitäisi niin kuin lähteä ne eri värisävytkin sitten sitä valosta, niin kuin sieltä, en minä tiedä. Joskus puhutaan valon yhteydessä jotain siroamisesta, ainakin kun silleen niin auringonvalo, kun tulee tuota jostain ilmakehällä. No niin, se lähti nyt vähän korkealentoiseksi, että ehkäpä tämä juttu. Mutta niin, tota olen tuossa tehnyt. Eilisen aikana tämä tässä valmiiksi tuli, ja tota, olen hyvin tyytyväinen tähän. Tämä on aavistuksen ehkä myös niin kuin tukevampi nyt, mitä tämä oli silloin viimeksi. Eli tota niin, aika jees. Ja siitähän jäi nyt päältä pois, siinähän oli ne tyypit tässä, ne ninjakotyypit oli tässä näin, niin ne on nyt pois. Eli se on nyt tommonen vähän niin kuin jotenkin ehkä selkeämpi ja siistimpi ja kaikin puolin jees. Että näin. Otetaan tosta vielä toinen ananaskonvehti ja sitten viedään tämä rasia tonne pimeyteen takaisin piiloon, että ei syödä näitä nyt liikaa tässä, että niitä on sitten vielä muillekin huomenna antaa. Näin. Kyllä. Katsotaanpa tuota. En tiedä. Ei varmaan tämmönen päivä tuo täällä oikein mitään ihmeempää eteensä tämmönen sade, mutta siivotaan. Se hyvä puoli tässä nyt ainakin, että kun tämä nyt saa tästä valmiiksi, niin voi siistiä tämän olohuoneen tästä niin kuin nätiksi. Mun toi on tuossa nyt aika kauan ollut levällään, niin saa tämän paremman näköiseksi. Ja asiasta mahdollisesti kiinnostuneelle, niin mielessä on välillä käynyt myös nuo maalaushommat, mutta tuota, en ole tehnyt vielä mitään sen eteen. Joten joudut vielä odottamaan, jos haluat maalaushommia nähdä. Joo, eikä siinä mitään. Laitetaan tuosta roippeet piiloon ja ihastellaan sitten siistiä olohuonetta. Se on hienoa se. Näin. Mitä teet tänään? Tähän pitkään tässä voisi niinku tuijottaa vaan tähän kameraan ja jatkaa tätä videoa tällä tarpeettomasti. Se on muuten tota YouTubessa nykyään niin, että 8 minuuttia pitkiin videoihin voi päästä niinku ihan itsekin määrittelemään, mihin kohtaan sinne tulee niitä mainoskatkoja. Tämä on nyt 7 minuuttia 50 sekuntia pitkä video. Et tässä ei oikeastaan kauhean pitkää tarvitse niin kuin tuijotella enää, niin pääsen ihan itse päättämään paljon, kun tulee tuonne väliin kaikkia mainoksia tunkemaan tuohon ja sitten otan hirveät rahat tästä. Noniin.